No niin, Freda, tänään Ropsi vastaa 1-1 tasapeli, kotitaika säilyy. Aloitetaan ihan ensinnäkin siitä, että onneksi olkoon tuosta sun ensimmäisestä Veikkausliiga-maalista. Vedä pieneen pakettiin sen, mitä se tilanne oikeastaan syntyy. Aika makea näköinen laukaus, tämä ihan riman siitä, kautta yläpesä. Joo, siinä on niin koko tilanne ollut makeasti pelattu. Korkki tullut laidasta sisään ja pelasi makea seinä tuolla Ekin kai. Sitten mä huusin siinä täysillä ja se oli mulle. Sitten yllättäen se pelasikin mulle ja ajattelin vaan, että no, mä lähden laukomaan. Aika hyvinkin luppasi sinne taka ylänurkaan. Jopa niin kuin itsekin siinä eka oli silleen, että jaha, sitten lähdetään sitten tulla. Joo, ihan jees, ihan jees. Ropsi sai tuossa heti toisen puolen alkuun aika ikävä tasoitusmaali. Siinä heti 2 minuuttia pelattu. Niin mikä mitä te jaksoitte sen jälkeen lähteä pelastamaan taas sitä omaa peliä? No, se oli vähän sellainen turha tilanne, että me hävittiin vaan niin kuin 1-1 boksissa ja se oli se huono asia. Ja sitten teki maali, mutta mun mielestä jo ennen sitä, vaikka se oli niin kuin ihan alussa, niin meillä pyöri peli hyvin. Ja mä luulin, että meillä oli aika kova usko siihen, että meillä toimii peli tänään. Että mä luulin, että vaan niin kuin sen helppojen juttujen kautta me saatiin sitten se niin kuin käyntiin ja sitten loppuun oli ihan täyttä dominointia. Että se vähän niin kuin harmittaa nyt, että tuli vain 1 pinna tänään. Sulla oli tuon maali lisäksi kuitenkin aika pari ihan hyvää paikkaa tuossa lisämaaleihinkin, niin onko väärin sanoa, että oli ehkä sun kauden paras ottelu tähän mennessä? Okei, en mä sanoisi, että se on väärin sanoa. Tääkin odottaa sen. Kiitti. Ei, mutta siis kyllä niinku tuntuu, että pääsi hyville mestoille ja muutenkin, että toi on niinku vähän vieras pelipaikka mulle, toi laitalinkki, mutta tuntuu, että mä pystyn niinku tekemään sen niinku omakseni sillä, että mä tulin keskelle paljon oikein palloa. Toimii aika hyvin, sit kun vaihtiin hyvin paikkoja Ekin ja Korkin kanssa, niin tuntuu, että ihan hyvä suoritus tänään. No niin, ei mitään, tsemppiä jatko, tästä on hyvä jatko. Kiitti.